Tuntuuko susta tyhjältä? Ympärilläsi on ehkä ihmisiä, töitä ja tekemistä, kauniita vaatteita, tyylikäs sisustus, ruokaa. Kaikkea on riittävästi ympärillä, mutta silti tyhjyyden tunne kaihertaa mieltäsi. Sä ostat ehkä lisää vaatteita, teet enemmän töitä, syöt vielä terveellisemmin, harrastat vähän vielä enemmän liikuntaa, huolehdit vielä paremmin ulkonäöstäsi, rakastat vielä enemmän ympärilläsi olevia ihmisiä, mutta silti sä tunnet suurta tyhjyyttä. Sitten sä ehkä koetat turruttaa sen tyhjyyden alkoholilla, huumeilla, seksillä, magialla, enkeli- ja kiviterapialla, rääkkäät ruumistas äärirajoille saakka. Ja tunnet entistä suurempaa tyhjyyttä. Sulla on kaikki. Silti ihan kuin sulla ei olisi mitään. Etkä ymmärrä sitä. Sulla menee hyvin ja silti sussa asuu tyhjyys. Tiedätkö mitä se on se tyhjyys? Ihminen luotiin Jumalan yhteyteen. Ensimmäisessä Mooseksen kirjassa luvussa 1 jakeessa 27-28 sanotaan, ja Jumala loi ihmisen omaksi kuvakseen, Jumalan kuvaksi hän hänet loi, mieheksi ja naiseksi hän loi heidät, ja hän siunasi heidät. Ihminen on siis luotu alusta saakka olemaan Jumalan yhteydessä, läheisessä yhteydessä, vapaana häpeästä. Kun ihminen lankesi syntiin, hän samalla erkani Jumalasta. Mutta Jumala antoi uuden mahdollisuuden ihmiselle. Hän antoi Jeesuksen tieksi Jumalan luokse. Ihmisen ei tarvinnut muuta kuin ottaa usko vastaan. Uskoa, että Jeesus kuoli juuri minunkin puolestani. Minut armahdetaan, kun tunnustan syntini ja otan Jeesuksen Herrakseni. Tyhjyys tulee katso siitä, ettei suhde Jumalaan ole kunnossa. Sitä tyhjyyttä ei voi koskaan täyttää millään muulla tavalla kuin Jumalalla. Vaikka ostelisi kaikki maailman tavarat ja tuhlaisi kaiken rahansa ja omaisuutensa ja saisi kaikki nautinnot itselleen, se tyhjyys silti säilyisi. Niin kauan kuin ihminen on erossa Jumalastaan, luojastaan, tyhjyys pysyy. Jumala ei ota vastaan klubimaksuja eikä vaadi kuukausikorkoja. Usko ja vastaanota ainoastaan Jumala viestii. Sillä Jumala rakasti meitä jo ennen aikojen alkua. Kun minua itseäni aikaisemmin ahdisti, saatoin mennä kirpparille ostelemaan. Tein hienoja löytöjä kotiin ja laskin, mitä ostoksissa säästin tavallisiin kauppoihin verrattuna. Sain siitä suurta tyydytystä. Mutta ilo niistä ei kestänyt kauan ja tajusin, että olin viettänyt liian vähän aikaa Jumalani kanssa. Kun luin lohduttavia psalmeja ja rukoilin Jumalalta Pyhän Hengen johdatusta, rakkauden kosketusta, tyhjyys alkoi täyttyä vähitellen uudelleen. Ja kun menin seuraavan kerran kirpparille, en mennyt sinne vimmaisesti täyttämään jotakin, vaan pelkästään katsomaan, löytäisinkö kenties täytetyt vaikka kumisaappaat itselleni. Ystäväni, tässä maailmassa on kaikkea ihanaa, jos pahaakin, ja ne ihanuudet on meidän käytössämme, mutta älä täytä niillä tyhjyyttäsi. Täytä se Jumalalla. Ota ensin Jumala vastaan ja sen jälkeen sinä osaat erottaa, mitä oikeasti tarvitset ja mitä vain luulet tarvitsevasi. Rukoillaan Jeesuksen nimessä ja veressä psalmin 51 ja psalmin 54 sanoin. Jumala, ole minulle armollinen hyvyytesi tähden. Pyyhi pois minun syntini suuren laupeutesi tähden. Sinua ainoata vastaan minä olen syntiä tehnyt sitä, mikä on pahaa sinun silmissäsi, mutta sinä olet oikea puheessasi ja puhdas tuomitessasi. Puhdista minut isopilla, että minä puhdistuisin, pese minut, että minä lunta valkeammaksi tulisin. Pyyhi pois kaikki minun pahat tekoni. Jumala, tuo minun puhdas sydän ja anna minulle uusi vahva henki. Älä heitä minua pois kasvojesi edestä. Äläkä ota minulta pois pyhää henkeäsi. Anna minulle jälleen autuutesi ilo ja tue minua alttiuden hengellä. Herra, avaa minun huuleni, että minun suuni julistaisi sinun kiitostasi. Jumala, pelasta minut nimesi voimalla ja aja minun asiani väkevyydelläsi. Jumala, kuule minun rukoukseni, ota korviisi minun suuni sanat. Katso, Jumala on minun auttajani, Herra on minun sieluni tuki. Isän, Pojan ja Pyhän Hengen nimeen.